kuka olet ja ketä esität tässä elokuvassa? Olen Niina Lahtinen ja näyttelen Hanna Kattilakoskea. Onko sun mielestä Matti Kattilakoski? Minkälainen sun mielestä Mattilakoski? Mattilakattila. Matti Kattilakoski on. No Matti on ehkä vähän semmonen hän on niin kuin vähän introvertti, hän tarkoittaa, että hän on vähän semmoinen sisäänpäin kääntynyt, hän tutkiskelee vaan itsekseen niitä omia juttuja. Ykerönenä, loukannenä, hyppyrimäkinenä, aaltoilevanenä, ulospäin kaareva koukkanokka, pyöreänenä, kyömynenä, kotkanokka, mirppanokka. Kuunteletko Hanna? Siellä on tollainen tyypillinen suomalais-ugrilainen itsensä joka paikkaan työntävä. Millainen luonne sinun mielestä tällä Hanna Kattilakoskella on? No Hannan luonne on mielestäni semmoinen aika räiskyväinen ja temperamenttinen. Siirtyis noi tavarat tuolta itsekseen tänne sisään. Ei noi tavarat varmaan ihan pihalle. Ja noi kaksi pussas, toi ja... Matti Kattilakoski. Niin. Se oli ällöttävän näköistä. Se oli ihanaa, se oli rakkautta. Ei ollut. Eikö se ollut? Ällöttävämpää. Onko se oikeasti niinku naista, ihan oikeasti taas? Ai Joonakselle. Niin. En mä voi kertoa, koska se on Joonaksen oma asia. Tiedät sä sen? Tiedän. Nähdään seuraavassa videossa, jossa me haastatellaan Aku Hirviniemeä. Joo. Ja toisaalta nimeltään Rilli Rouskua. Ja vielä yksi nimi hänellä on Adam. Näin. Heippa! Lähdetään näyttelemään.